Joo, mä olen tosiaan Mikko Mäkinen ja toimin Tilastokeskuksen tietopalvelussa informaatikkona. Mulla on pitkä kokemus erilaisten aineistojen kanssa tietysti, mutta nythän viime vuosina on paljon tapahtunut meillä ja mä sain semmoisen toiveen, että mä kertoisin lyhyesti ihan Tilastokeskuksen toiminnan perusteista myöskin tässä aluksi, mutta sitten keskittyisin noihin Tilastokeskuksen tuotteisiin ja palveluihin noin ylipäänsä. Ja siinä tietysti tähän avoimen tiedon ja tutkijapalvelut, jotka tietysti sitten meidän täällä olevat asiantuntijat, kollegat, jotka varsinaisesti on sen kanssa tekemisissä, niin sitten tulevat yksityiskohtaisesti sitä selvittämään. Mutta tässä on tarkoitus antaa tämmöinen yleiskuva. Ja sitten kerron sitten yhdestä esimerkistä tästä avoimesta aineistosta. Tilastokeskus on siis valtiovarainministeriön hallinnonalalla toimiva itsenäinen virasto. Meitä on 900. Keski-ikä on 49, että mä oon tältä vanhimmasta päästä varmaan ja aika korkeasti koulutettua, niin kuin tuosta näkyy. Ja naisilla huomattava osuus meidän toiminnassa. Pääjohtaja muun muassa on nainen. Sitten tässä on tämä lakitausta, mistä haluttiin myöskin tietoa. Eli nämä on ne lait, jotka niin kuin kehystää tämän meidän toiminnan. Nyt tuossa viimeisenä mainitaan nämä EU:n tilastosäädökset, niin sehän on nyt merkittävä osa, että EU:ssahan kaikista uusista tilastoasioista tehdään ennen puhuttiin yhteistoimintamenettelyssä, siis EU-neuvosto ja parlamentti tekee yhteispäätöksen, mutta se on nykyään se, niin kuin se on normaali lainsäädännön menettely, että tämmöisellä yhteispäätöksellä annetaan asetus ja tämmöisiä, ne on näitä tämmöisiä sitten raamilakeja ja niitä on noin yli 60 ja sitten EU-komissiolle on vielä annettu delegoitu valtaa sitten antaa näitä yksityiskohtaisia säännöksiä, joita on noin parisataa, että me eletään paljon tässä ja tosiaan nämä EU:n tilastolaithan on koskien esimerkiksi jotain yritystilastoa tai vastaavaa, niin ja kaikki tilastolait nykyisin on asetuksia ja sellaisena tulee voimaan niin kuin kaikissa jäsenmaissa. Ja tilastolaista johdetut tehtävät Tilastokeskuksella on tässä että tietysti kerää ja ylläpitää tätä yhteiskuntaa koskevaa tietoaineistoa ja hoitaa tietopalvelua. Mä oon ollut itse tällä puolella koko Tilastokeskusurani, joka on alkanut vuonna 1988. Sitten tietysti kehitetään tilastomenetelmiä ja tutkimus, tehdään tätä tutkimustyötä. Ja sitten tärkeänä seikkana, että me johdetaan myös tätä valtion tilastotointa ja osallistutaan tietysti kansainväliseen yhteistyöhön, mitä nyt on esimerkiksi tietysti tämä Euroopan ja EU:nkin tilastoyhteistyö. Ja tästä tilastotoimesta lyhyesti, että se on siis tilastoalan viranomaisten yhteistoiminnallinen verkosto. Sen kuuluu 13 tuottava organisaatio. Tilastokeskus on tämä johtava, joka sitten koordinoi tätä toimintaa. Ja sitten tässä on tämä tärkeä se virallinen tilasto, että se kattaa kaikki tärkeimmät säännölliset ilmestyvät yhteiskuntatilastot. Ja Tilastokeskushan tuottaa niistä valtaosan, mutta on muitakin tärkeitä tuottajia tietysti. Ja tässä ne on lueteltu. Että niitä on 11 näitä Suomen virallisen tilaston tuottajia ja osa niistä on myöskin sitten näitä ESS-viranomaisia, eli tämä ESS on Euroopan tilastojärjestelmä ja käytännössä se on sitä, että se muodostaa siis EU:n
jäsenvaltioiden tilastovirastot ja Eurostat. On muitakin toimijoita siinä on, mutta se on se keskeinen. Kehittää yhteisesti sitten tätä muun muassa tätä laatutyötä. Ja tässä on tämä tärkeä tilastojen aihealueet SVT-luokituksen mukaan, että näiltä alueilta tilastokeskuskin sitten tuottaa tilastoja suurimmasta osasta ainakin. Ja tiedon hankinnasta sen verran, että ne tiedot tulee tietysti kerätä taloudellisesti ja mahdollisimman vähän haittaa ja kustannuksia aiheuttaen. Että nämä on tietysti siis vaikeita, hankala asia aina, että halutaan hyvinkin yksityiskohtaista tietoa usein, mutta sitten hyvin harvat on valmiita siihen, että kysellään hyvin yksityiskohtaisia asioita, jolla ne tiedot hankitaan. Mutta meillähän on tilastokeskuksessa hyvin merkittävänä hallinnolliset aineistot ja muut valmiit aineistot ja rekisteriaineistot ihan kansainvälisesti korkeatasoisesti. Tässä on sitten tietysti tietoa kerätään haastattelututkimuksilla. Ja tämä on semmoinen tärkeä juttu mainita, että se mitä lehdissäkin nähdään, inflaatiolukuja tai työttömyyslukuja vastaavia, niin niiden taustalla on hyvin laaja tämä tilastohaastattelijoiden verkosto, jota kautta tiedot kerätään ja saadaan, että ne ei synny todellakaan itsestään, että se perusaineisto perustuu tähän tilastohaastattelijan toimiin. Ja sitten on muitakin mainittu noita kuukausitilastoja tuossa. Tässä on sitten tästä aineiston muokkauksesta, että periaatteessa voidaan jakaa, että meillä on otostilastoja, sitten rekisteritilastoja, sitten kokoomatilastoja, jossa yhdistetään useiden tilastojen indikaattoreita. Sitten näistä tuotteista ja palveluista. Eli me tuotetaan noin 160 tilastoa, 26 eri aihealueelta. Ne oli niitä SVT-aihealueita. Nämä kaikki tilastotiedot julkaistaan maksutta verkossa. Ja näitä julkistuksia, me puhutaan tilastojulkistuksista, niitä on 560 vuodessa. Julkaisuaikataulu näkyy meidän julkistamiskalenterissa. Ja sitten on mahdollista tilata näitä tilastotietoja, että tuon linkin takaa meidän sivulta avautuu tämmöinen mahdollisuus tilata aina uusimmat tiedot ihan sen oman kiinnostuksen mukaisesti. Ja verkossa on siis saatavissa nämä aineistot, tuossa on tuo avoin data, Statfin meidän tilastotietokanta, Eurostatin avaintaulukot, Paavo, postinumerot, avoin tieto, siitä mä kerron vähän lisää tuossa lopussa. Ja sitten erilaista opetusaineistoa on. On tässä mainittu tutkijapalvelut, toimeksiannot ja ajankohtaispuolelta voisi mainita tämän esimerkiksi tämän T&T-blogin, eli meidän tieto ja trendit yhteiskuntatilastot lehti, niin sen kiinnostavat artikkelit, jotka on paljon saanut julkisuutta. Sitten avoimesta datasta tarkemmin, niin tällaiset tietovarannot on tämän avoimen datan piirissä, eli tämä Statfin tietokanta siltä osaan, kun siellä on muidenkin tilastoa tuottajien aineistoa, siis siellä on esimerkiksi työ- ja elinkeinoministeriöstä mutta tämä koskee siis tilastokeskus aineistojen osalta. Sitten tämä Paavo, postinumero alueittainen avoin tieto, ja se on hyvin kiinnostava uusi palvelu, ja
tai uutena palveluna näin avoimena datana, ja siitä mä mainitsen tuossa myöhemmin. Sitten Eurostatin avaintaulukot, nämä on Eurostatin tietokannoista poimittuja tämmöisiä valmiita taulukoita eri aihealueita, niitä on hyvin, hyvin suuri määrä. Sitten on näitä paikkatietoaineistoja yhteistyössä maanmittauslaitoksen kanssa. Ja tietoa löytyy sitten meidän sivuilta lisää näistä. Sitten, mutta mainitaan nopeasti nämä sitten maksulliset palvelut, eli erityisselvitykset, toimeksiannot, jotka sitten vaatii asiakkaiden tarpeiden mukaan tehtäviä, taulukoita, kuvioita, teemakarttoja ja niin edespäin. Sitten palvelut tutkijoille tai tutkimuspalvelut, ja tästä tulee sitten teille tietysti yksityiskohtaisempaa tietoa jatkossa. Eli saadaan tätä niin kuin yksikkökohtaista tietoa, mikrotietoa, tämmöisen tietoturvallisen etäkäyttöjärjestelmän avulla hyödyntää. Ja saadaan asiantuntija-apua tutkimusasetelmilla ja SERVI-tutkimuksen toteuttamisessa. Sitten nämä rekisteriarkistopalvelut, siinä on muun muassa yritysrekisterin tiedot. Ja siis yritysrekisterihan meillä on tämmöinen tärkeä perusrekisteri, kun me tehdään yritystä koskevia tilastoja, mutta siellä on myöskin tämmöinen palvelu, joka nyt palvelee sitten enemmänkin markkinointia, että siellä voi tämmöisiä kohdejoukkoja eri kriteerein valita suomalaisista yrityksistä, siis toimialan ja koon mukaan ja niin edespäin, alueen mukaan. Sitten sit on haastattelu- ja tiedonkeruupalvelut, ja meillä on erittäin laadukas tämä haastatteluorganisaatio. Ja tutkijapalveluista vielä tässä tarkemmin. Eli tavoite on just tämä, että tilastolain mukaan edistetään tilastotarkoituksia varten kerättyjen tietojen käyttöä tieteellisessä tutkimuksessa, yhteiskuntaoloja koskevissa tilastollisissa selvityksissä. Sitten etäkäyttöjärjestelmästä, että tavoitteet on tässä. Tämä on huomattavasti tätä toimintaa tietysti tehostanut ja edistänyt. Sitten vielä meillä on tätä voisi kutsua yleistietopalveluksi, eli mikä tahansa kysymys koskien tilastokeskusta tai mitä tahansa tilasto-ongelmaa, niin sen voi lähettää tällaisella sähköpostilla. Voidaan kysyä myös verkkolomakkeella, puhelimitse, ja myös nyt uutena on tämä chat-palvelu. Se on meillä käytössä. Ja täältä sitten, täällä on asiantuntijat, yleisasiantuntijat sanotaan näin, jotka pystyvät sitten myös ohjaamaan tarvittaessa ne kysymykset aina erityisasiantuntijoille. Mutta valtaosaan kysymyksiä varmaan pystytään vastaamaan näin suoraan, mutta tämä yleistietopalvelu on keskitetty tähän. Ja sitten mä mainitsen vielä tämän niin kuin, tilastokirjaston toiminnan pohjalta tehnyt digitointityön. Tämä on aika tärkeä ainakin historian tutkijoille. Eli meillä on paljon, siis tilastokeskushan täytti 150 vuotta, että meillä on hyvin vanhaa aineistoa paljon käytettävissä. Ja sitä on ihan sen takia digitoitu, että niin kuin varmaan yleinen perustelu, että sen aineiston laatu tai että pelastetaan se tavallaan sen, ettei se hajoa käsiin,
niin alettu tätä virallista tilastoa digitoimaan ja historiatilastoa ja muun muassa se tilastollinen vuosikirja tuolta vuodesta 1879 vuoteen 2014 on digitoitu kokonaan ja kaikki on saatavissa täältä Dorian kautta kansalliskirjaston Doria-palvelusta. Ja siellä meillä on oma sivu näihin TK-aineistoihin. Mutta monta muutakin aihetta on digitoitu, mutta tämäkin on tämmöinen, liittyy meidän rahoitukseen ja muuhun, että miten paljon me pystytään näitä tekemään. Tuossa tilastollisesta vuosikirjasta voi sanoa, että sitä on ilmestynyt 2015 ja se on sen kaikki taulukot on saatavissa Excel-muodossa kyllä meidän sivuilta ja muutamia vuosikirjoja taaksepäinkin. Mutta täällä ne on niin kuin PDF-muodossa digitoituna täällä Doriassa. Sitten tosiaan mä lupasin puhua tästä Paavosta. Eli meillä on monia tunnettuja Paavoja. Tässä muutama esimerkki, että niitä muitakin Paavoja varmaan vielä olisi. Eli tämä on postinumeroalueittainen avoin tieto. Ja tämä sisältää siis tilastoaineistoa monipuolisesti ja kartta-aineistoa. Ja tämän on lähtökohtana tähän aikana ollut tämän kehittämisessä, että tämä on, palvelee esimerkiksi päätöksentekoa, vaikka liikesijoittelua ja yleensä suunnittelua, monipuolista suunnittelua. Ja saa niin kuin tarkat tiedot omasta asuinalueesta tai toiminta-alueesta. Ja siis postinumeroittain on saatavissa tietoa asukasrakenteesta, koulutusasteesta, asukkaiden talouksien tuloista, talouksien koosta ja elämänvaiheesta, rakennuksista, asunnoista, työpaikoista ja asukkaiden pääasiallisesta toiminnasta. Ja tuosta olisi mahdollisuus katsoa tarkempaa luetteloa niistä tiedoista, mutta tämä antaa jo hyvän kuvan, että se on hyvin kattava kuva. Ja tässä on tietoa näistä jakelutavoista. Ja itse olen käyttänyt lähinnä tätä PXWeb-palvelun kautta, eli meidän tilastotietokantajärjestelmän kautta. Ja tästä voisi sanoa, että tässä on saatu aika hyviä kokemuksia. Eli tämä tosiaan helpottaa hahmottamaan omia toiminta-alueita. Nämä on ihan käyttäjien kommentteja. Tietysti uuden toiminnan suunnittelussa, joka on ollut lähtökohtakin paljon tässä. Sitten tätä pidetään kansainvälisesti ihan hienona systeeminä ja jopa hyötyä eurooppalaisissa tutkimusohjelmissa. Sitten median puolelta on saatu erityis näitä, että tulemme käyttää sitä jatkossakin uutisiin. Tämmöisiä monia positiivisia kommentteja tosiaan tullut. Ja tässä on muutamia esimerkkejä, mihin tätä Paavoa on käytetty. Että esimerkiksi Hesari on, Helsingin Sanomat on tätä soveltanut ja muun muassa se on kehittynyt näitä, että voidaan sitten arvioida, että ansaitseeko enemmän tai vähemmän kuin muut asuinalueellasi esimerkiksi. Ja tässä on käytetty Ylen uutisista poimittu. Yle on laatinut tämän perusteella tämmöisen laskurin, jossa voi katsoa, kuinka paljon alueella on vuokra-asumista, koska tämä liittyy taas tämmöiseen yleiseen talouspoliittiseen keskusteluun, mitä on tuossa mainitaankin, mitä on käyty tästä asumismuotojen merkityksestä talouden kannalta. Ja sitten tämä on myös Helsingin Sanomien, ne on sitten soveltanut tätä tämmöiseen, että tässä on katsottu sitten lapsilukujen perusteella näitä postinumeroalueita. Ja tämä oikeastaan sitä juuri mun mielestä,
sitä juuri, että mikä on tässä, että me annetaan tätä avoin tietoa ja sitten on mielikuvitus rajana, mihin näitä sitten käytetään. Ja tässä on vastaavasti vertailtu tuloja ja katsottu, mistä löytyy rikkaimmat postinumeroalueet ja mistä löytyy köyhimmät. Sitten tässä on vielä tämmöinen, on tutkittu tällaista asiaa, että bussilinjojen säilyttämistä ajankohtainen kunnallispoliittinen asia, ja tässä on käytetty tätä Paavo postinumeroalueesta avointa tietoa ja osoitettu se, että kuinka milläkin postinumeroilla alueella asuu lapsiperheitä ja millä eläkeläisiä tai mitkä ne suhteet on. Eli nämä on ollut hyviä käytännön esimerkkejä. Kiitoksia.